tuo herrasmies osti juuri Jaffa Juisi Ananas Passionia. Aion haastatella häntä ja samalla häntä filmataan salaa. Päivää herra! Oletteko kuinka pitkään jäänyt Jaffa Juisia? Siitä asti kun sulla on kaupoissa. Kävisikö teillä pienimuotoinen vaihtokauppa? Ei. Mulla on täällä 6 limonaadia yhden sijasta. Ei, kiitos. Oletteko aivan varma? Ei kelpaa. Jaffa Juisi, Ananas Passion. Jaffa Juisi, jokaisen herkku on. Jos päädyt sitä maistamaan, ihan milloin, koska vaan, makunystyröitä alkaa tanssittaa. On passionia ja ananasta ja passionia, Jaffa Juisi janon sammuttaa. Herkullinen juoma on ananas ja passion, kyllä se näin on, hei. Maista kesän ensimaku. Uusi Jaffa Juice Ananas Passion.